tuotantokausi 3 on ajautunut kriisiin. Me ollaan ajauduttu vaikeuksiin. Ja sain juuri äsken tuotantoyhtiöltä puhelun, että missä neljäs jakso viipyy? No niinhän siinä kävi, että tällä viikolla piti shootata 3 uutta haastattelua. Ja kun me ollaan luvattu, että täällä season 3:lla on enemmän kaikkea, enemmän kameroita, enemmän valoja, enemmän vieraita, enemmän ihmisiä, enemmän ohjelmasegmenttiä, enemmän sisältöä, enemmän kaikkea. Ja nyt kävi niin, että te olette itse asiassa päätynyt meikäläisen, kattokaa, autotalliin tänne kuvauksiin, koska tavara osui sitten lopulta tietenkin tuulettimeen. Kävi niin, että korona pilasi pelin. Viime viikolla me odotin peruna kaikki 3 uutta haastattelua, mitkä on putkessa. Ja ei ole tietoa, milloin päästään tekemään ne. Jos hyvä tuuri käy, niin ehkä tammikuussa. Ja sitten myöhemmin keväällä meillä on tulossa briljantteja uusia vieraita myös. Niin on jonossa. Ainoa vaan, että nyt ei tiedä, milloin päästään enää toteuttaa. Nyt sulla on mahdollisuus vaikuttaa aamukakan tulevaisuuteen, koska kuitenkin ennemmin tai myöhemmin me päästään näitä haastatteluita taas purkittamaan. Onko olemassa jotakin semmoisia tyyppejä, ketä sä haluaisit nähdä tässä ohjelmasarjassa vieraana tutkimusmatkalla siihen, mistä syntyy suuremmoiset softatuotteet, mistä syntyy projektit, jotka onnistuu häikäisevällä tavalla. Se on ensimmäinen juttu, miten sä voit meitä auttaa. Jos tulee mieleen, niin anna ilmi mahdollisia vieraita. Meillä on nyt aikaa enemmän kuin koskaan ottaa niihin yhteyttä ja kysyä, että pääsisittekö vieraaksi keväällä. Toinen juttu, mitä sä voit auttaa, koska me joudutaan palaamaan aamukaka-ohjelmasarjan juurille. Ja toinen juttu tietysti on se, että Perfi Paronit jatkaa meidän kanssa ja sit minä ja Tuna, niin nyt tulee sit enemmän näitä perinteisiä aamukakaa kysymyksiä, vastauksia, jaksoja, koska siis me joudutaan juttelemaan nyt keskenään taas. Niin käytännössä tarkoittaa, että sulla on mahdollisuus esittää kysymyksiä, me vastataan ihan mitä sattuu taas niihin, toivottavasti sillä tavalla, että on kiinnostavaa seurata ja sitten on jotain myöhempää hyötyä sun työelämässä tai elämässä muuten. Ja palkinnot. Tietenkin, kun sä esität kysymyksen, niin siitähän ansaitsee aina palkinnon. Meillä on nyt tullut briljantteja uusia aamukakaa huiveja. Ne on siellä toimistolla ja mä oon tällä autotallissa. En pysty niitä just nyt näyttämään sulle. Mut mä esittelen ne saman tien, kun pääsen sinne toimistostudioon taas seuraavan kerran paikan päälle. Ja sit aamukaka kahveja on vielä jonkun verran jäljellä. Niin esitä kysymys ja me toimitetaan sulle pieni aamukaka yllätyspaketti. No niin, mennään nyt tähän perinteisen formaatin aamukaka-jaksoon. Ja nyt taitaa olla vuorossa jakso numero 4. Niin, tervetuloa taas uutisten pariin. Hello. Mitäs meillä Jussi tällä kertaa? Meillä on mielenkiintoinen uutisartikkeli tällä kertaa, joka oikein kutkuttelee Perfi Paronin sielua ja sydäntä. Täällä niin Ilta-Sanomat on uutisoinut, että amatöörien puuhastelua kaudessa toiseen, eikö teitä hävetä SM-liiga? Ja tässä vedotaan nyt siihen, että kun SM-liigan verkkosivut kaatuu ja tökkii yleensä silloin, kun kausi alkaa, ainakin tämän kommentin perusteella. Ja. Mä luulin, että se olisi ollut niin kuin kutkuttaa meidän sisintä niin kuin sen takia, että se on jääkiekko. Ei saakeli, ei. Tässä on semmoinen kahtia joko pöydän takana. Itse on ihan jääkiekosta kyllä tykkää. Täällä niin SM-liigan digitaalisen liiketoiminnan johtaja kommentoi niin samana iltana, että tuli todella paljon liikennettä, mikä on ymmärrettävää nyt, kun hallille ei pääse niin paljon väkeä. Digitaaliset kanavat ovat näköjään liiankin suosittuja. Aivan. Joo, siis mähän koin tämän SM-liigan nettisivujen hidastelun kaatumiseen silloin kauden alussa. Joo. Mä katsoin peliä TV:stä ja ymmärrän kyllä tuskan ihmiset, jotka ei välttämättä sitä peliä TV:stä näe, niin ryntää tuonne liigan etusivulle. Siinä näkee hienosti kaikkien pelitilastot ja sitten sieltä kuuluu sinne ding-ääni, kun tulee maali. Niin siellä on varmasti ollut paljon kävijöitä nyt, kun tosiaan hallille ei pääse. Mutta se on tavallaan odotusarvosta nykytilanteessa, kun kaikki on kotona ja massatapahtumia ei järjestetä, niin kyllä. Periaatteessa tämmöisiin tilanteisiin voi varautua jo etukäteen ihan niin kuin olla testausta. Kyllä ennustettavissa, että sinne tulee paljon porukkaa. Ennenhän sitä vahdattiin tekstitv:tä. Joo.
Täällä on tämmöinen kommentti. Hävettää SM-liigan puolesta. Nyt ei ole kyse satunnaisista oikosuluista, vaan järjestelmällisestä kyykkäyksestä. Eli tätä on siis tapahtunut aikaisemminkin, ei pelkästään nyt, kun korona runnoa maailmaa. Vaan joo, voi olla. En ole aikaisempina vuosina kokenut tuota joo. kaatumista itse. Olen vaan katsonut pelin TV:stä ja, tai netistä, mistä se nyt katsotaankaan. Joo. Joo, nyt sattumoisin menin sinne liigan sivuille. Sehän oli nurin. Joo. Ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Varautukaa ja testatkaa. Joo, ja tämä korona varsinkin, niin kun ihmiset on kotona, niin nehän haluaa päästä niin kun pois siellä kotoa. Niin joko ne menee sinne mettään käveleen tai sitten ne pakenee internettiin. Joo, ja jos tulee jääkiekkoa, niin sitten paetaan sinne liigan etusivulle. Sitä paetaan perhe-elämää tai itseään tai mitä kyllä. tahansa. Näin on. Näin. Mutta hei, kiitos seuraavaan kertaan. Moro. Perfitestatkaa. Heippa. No niin, ja sitten itse kysymyksiin. Niin. Mennäänpä kysymykseen. Tämä seuraava kysymys kuuluu siis sillä tavalla, että kun te aina toisinaan olette maininnut tämän, että ethän vaan tee asioita oikein sen kustannuksella, että tekisitte oikeita asioita. Niin mistä sitä sitten tietää? Miten voi olla varma, että tekee oikeita asioita? That is the question. Älyttömän hyvä kysymys. Älyttömän hyvä kysymys. Kauankohan meille tulee nyt semmoista hiljaista pätkää tähän, ennen kuin jompikumpi alkaa vastaamaan. Ei se saa se olla se hiljaisuuskin. Hiljaisuuskin on joskus ihan hyvä. Aina ei tarvitse olla äänessä. Tähän on Juha pääkaupunkiseudulta kysyy tämmöistä. Jos olet Juha pääkaupunkiseudulta, niin lähetä osoitetiedot, että me lähetetään sulle tää. No ei kenelle tahansa Juhalle, vaan tietenkin sille, joka kysyy tätä. Todista, että olet se Juha, joka kysyy tämän kysymyksen. Ollaanko me nyt palattu tarpeeksi aikaa? Ollaan. Eli mistä tietää, että tekee oikeita asioita? Niin, eli siis mistä tietää, että tekee oikeita asioita? Ettei vaan vahingossa ole niinku erehtynyt sinne tekemään niinku tuttuja ja turvallisia asioita mukamilleen oikein, mutta ne ei johda kuitenkaan maaliin. Ainakaan niin nopeasti. Joo, ja tässähän eikö tässä ole taustalla nimenomaan tämä tämmöinen niin kuin sun tarina tästä puhelinkehitysprojektista, jossa kenties oli keskitytty enempi niin kuin pääsreitteihin kuin kyllä. kuin sitten niin se on, kuin se on se vibraattori puhelintarina. Kyllä, kyllä. Mä siis sinne yhteen konferenssiin vetin sinne Amerikkoihin, niin oli pakko se dildo sana ottaa pois. Ne oli sen piipannut siitä puheesta. Niinkö? Joo. Okay. Joo, ne halusi, että ei tule semmoisia sanoja siihen, koska sen itse puhe oli pre-recorded ja sitten Q&A oli niin kuin semmoinen live. Okay. Niin oli sitten, että ei sovi. Pitää piipata. Okay. Se sana no siellä se on se korrektius on erilaista kuin meillä, niin. Vaikka meilläkin sitä vähän ilmenee. Se Latvalan Teahan me edelleenkin pitää saada tänne, kun me ollaan luvattu, että se tulee vieraksi meille jossain vaiheessa. Me kyllä vielä saadaan Tea. Joo. Joka tapauksessa me vältellään vastaamasta tähän kysymykseen, koska tämä on selvästi haastava. Se on tehty koko ajan, mutta oliko sulla jotakin tulossa vai keskeytin? Mulla on siis semmoinen älyttömän lyhyt versio tavallaan tähän, että tavallaan on, ei niin kuin äkkisen tai hoksaa, mistä tietää, että tekee oikeita asioita sillä hetkellä, kun tekee niitä, koska sehän paljastuu mahdollisesti vasta myöhemmin. Mutta niin kuin, tavallaan, jos varsinkin vielä testauksen kontekstissa puhutaan, niin mun mielestä ehkä se on olennaista, että tekee monenlaisia asioita, eri asioita. Jolloin niin kuin mahdollisuus osua siihen. Tästähän on ehkä saatat muistaakin, mutta välttämättä kaikki, joista kuullut, niin on tarina tästä tämmöisestä niin kuin kaivostoiminnasta. Että eihän mikään kaivosyhtiö mene tuonne jonnekin Lappiin tai mihin ikinä niin kuin uutta kaivosta perustaa sillä periaatteella, että porataan tästä. Ja purataan helvetin syvälle. Miljardin kaivos. Vaan ensinhän siellä käydään ottaa näytteitä sieltä täältä. Ja sen perusteella sitten mietitään, että kannattaako ylipäätään kaivosta perustaa ja mistä porataan. Niin tämä ajatus ehkä siitä, että et sä voit tietää ennen kuin sä oot tehnyt, että mitkä on oikeita asioita. Wow. Briljanttia. Siis mulla oli nimittäin kanssa lähdössä tässä niin kuin juoksutus. Ja siis tää tarina, siis saanko mä pölliittää?
Saat. Pöllikää teki. Tämähän on ihan briljantti tarina. Mutta siis mulla oli just tähän samaan niin kuin nuottiin. Mm. Aika hienosti onnistui. Otetaan tästä pikku kipis. Otetaan. Nuottiin lähdössä tarina koronasta. Mm. Ja silloin keväällä, kun se ensimmäinen aalto koronaan niin kuin iski, niin kautta maailman niin tosi paljon nähtiin sitä, että poliitikot ja päätöksenteko, poliittinen päätöksenteko oli auttamatta myöhässä suhteessa siihen, miten kävi siis sen, niin kuin sen tilanteen eskaloitumisessa. Mm. Ja tässä on tietenkin se, että niin kuin, et poliittisessa päätöksenteossa niin ollaan siis vähän liian usein mun mielestä ollaan siis nimenomaan huolissaan siitä, että ollaanhan me tekemässä oikea päätös. Ja kun ollaan huolissaan siitä, niin sitä vatvotaan sitä päätöstä niin kauan, että se on kohta myöhäistä. Ja niinhän sinä sitten kävi sen ensimmäisen aallon kanssa. Näyttää vähän siltä, että toisen aallon kanssakin on monessa paikkaa käynyt. Mm, mm. Ja tämä on niin kuin massiivinen pulma, että pelätään sitä päätöksen tekemistä, koska halutaan olla niin kuin oikeassa sen sijaan, että tehtäisiin joku asia, joka saattaisi olla oikea. Totta, ja tämä on se, että ensin pitäisi lähteä liikkeelle. Ja vasta sitten, kun on lähtenyt liikkeelle, näkee, mitä maisemassa on eessäpäin, jotta pystyy sitten tekemään niin kuin suuntaavia päätöksiä. Ja tämähän on oikeastaan niin kuin siis kaiken tämmöisen agilen ytimessä. Totta. Tämä, että ensin liikutaan, jotta nähdään, mitä saadaan. Ja sen jälkeen pitäisi niin, sitten korjataan. Just näin. Joo. Ja sen perusteella sit tulee se, niin kuin, se tuunataan sitä, niin kuin, mihin ollaan matkalla. Kyllä. Ja tämä on sama. Tämä pistokoe kaivos teollisuudessa. Niin just samalla periaatteella se toimii. Ja täytyy olla kiinnostunut ja seurata, mitä saa näistä asioista, mitä tekee, jotta pystyy suuntamaan sen oikeaan. Ja sitä kalibraatiota, vähän niin kuin semmoista tähdistä suunnistamista merellä. Ja sitähän pitää tehdä riittävän usein, joka ilta, keskellä yötä, joka auringon nousu. Ja tällä, riittävän usein, että pystytään suuntaamaan oikeaan satamaan. Totta. Siinähän se oli. Eli mistä tietää, että tekee oikeita asioita? No tietenkin siitä, että ensin alkaa tekemään jotakin ja sitten katsoo, mitä sieltä saa. Feedback. Niinpä. Joo. Tämä kysymys, tämä tulee, siis pääkaupunkiseudulta tulee vain käsittämätön määrä kysymyksiä. Lassi esittää kysymyksen. Misled. Eli siis tässä on niinku tämä otsikko on tämmöinen misled. Ja tämä, että niinku paljon puhutaan näistä metriikoista ja tämmöisistä proxy-metriikoista. Eli tämmöisistä, niinku, mikä se proxy-metriikka-sanaa tässä käytetään. Niin proxy-metriikoista, eli jotka on tämmöisiä niinku ikään kuin toisen asteen mittareita. Jotka okay. Niinku, ikään kuin vähän semmoinen, niinku, no siis miksi niitä sanotaan? Mä en tiedä mikä se on suomeksi. Eikin jos sä tiedät, niin paat tuohon kommentteihin, olisi mahtavaa. Joo. Paljon puhutaan tämmöistä proxymetriikoista niin kuin mittauksen yhteydessä, niin mitkä mittarit on sitten niin kuin hyviä, jotka niin kuin olisi enemmän aitoja? Niin tämä on se kysymys. Lassi, jos sä tunnistat itsesi siltä pääkaupunkiseudulta kysymyksen kysyjäksi, oot ansainnut kahvipaketin, lähetä meille sun osoitetiedot, niin me toimitetaan sulle kahvipaketti ja jotain muuta kivaa yllätystä mahdollisesti täältä meidän Oulun päämajasta. Tässä kun me hyvin tässä lattialle, tuo kamera heiluu, miksi? No. Heiluuko se? Heiluuhan se. Tää lattia jotenkin. Joo, ei hypitä. Mä oon pahoillani. Yksinkertaisesti. Älä hypi. Kohta romahtaa joku tästä. Pojat meni. Tästä tulisi mahtava jakso, jos me mentäisiin niinku lattian läpi. Sitten tulisi semmonen TikTok-video. Niin tulisi. Sitten tiputtaisi tuolta katosta. Joo. Siinä oli se astronomia, se biisi, se se coffin dance. Niin. Tähän olisi nyt hyvä laittaa coffin dance tuota niin. Juha, jotenkin, jos pystyt editoimaan Coffin Dancesta palaan, niin se olisi mahtava. Tykättäisi. Tämä kysymys, proxy-mittarit. Mä niin kuin haluan nyt vähän niin kuin yrittää louhia tätä vielä ensi alkuun, tätä proxy-mittaria, että mitä se niin kuin siis käytännössä, siis mitä sillä tarkoitetaan? Mitä se niin kuin... Niin, tämä on hyvä kysymys ensinnäkin, että mitä tämä proxymetriikka tarkoittaa. Tämä pitäisi melkein ottaa tietenkin googlettaa, että what is proxymetric? Ja sitten katsoa, että mitä se sanoo. Jos sulla on joku selitys, niin paita tuohon alas. Me ei olla kauhean hyvin vastaan tähän ilmeisesti siksi, kun me ei ymmärretä tätä proxymetriikkaa, vaikka tätä sanaa ollaan kuultu tosi paljon. Mun ymmärrys tästä niin kuin termistä on siis se, että niin kuin, on mittari, joka siis... mittaa asiaa, joka ei oikein täsmällisesti kuvaa sitä oikeaa juttua. Mm, eli on semmoinen niin kuin välillinen niinpä, joo, mittari. Joo, joo. Ja nyt tämä johtaa meidät siihen pohdintaan, että onko olemassa semmoista mittaria, joka ei olisi proxy. Eli onko olemassa semmoista mittaria, joka ei mittaisi jotain asiaa
joka puolestaan yrittää kuvata sitä aitoa asiaa. Pysyksä jotenkin sille? Mä yritän tässä niinku tätä tämmöstä niinku sedimenttiajatusta hahmotella. Että jos on niinku se oikea asia, sanotaan vaikka se oikea softatuote, niin sen softatuotteen kehityksessä olevia asioita, esimerkiksi testaukseen liittyviä juttuja, niin se oikean jutun päälle, sehän pitää rakentaa esimerkiksi vaikka automaattiset testit. Joo. Jotta ne testit on tehty, niin mittari on vaikea luua ennen kuin ne testit on olemassa, eikö? Joo. Jolloin sen oikean asian päälle on kuorotettu jo ensimmäinen sedimentti tämmöistä abstraktiota. Totta, kyllä. Ja sitten kun me pannaan mittari siihen automaattisen testisetin päälle, mittaamaan jotakin pass-reittiä tai jotakin muita asioita, mitä ikinä en mä tiedä, niin sehän on jo toinen sedimentti. Sitä abstraktiota siellä, jolloin tämäkin mittari, joka voisi kuvitella, että se on suora mittari, niin sehän on proksy sille aidolle asialle. Kyllä. Ja siinä on se proksymetriikka, että se on toisen kerroksen. Ja sitten tulee vielä se kolmas niin kuin abstraktiosedimentti, semmoinen kerros siihen, että sulla on se oikea asia, sitten on ne testit, sitten on testejä mittaava mittari, niin mikä se kolmas voisi olla, arvaatko? Niin aina lopulta niin, että joku ihminen katsoo niitä testien mittaustuloksia, tai siis jotain mittaustuloksia, katsoo sitä mittaria, ja sen jälkeen se ihminen tekee tulkinnan niistä, ja sen jälkeen tekee johtopäätöksen. Niin se kolmas kerros sitä niinkö abstraktiota syntyy sillä päässä. Aivan. Eli periaatteessa melkein kaikki, mä en keksi äkkiseltään montaa mittaria, mitkä olisi, en keksi kuin itse asiassa yhden mittarin, joka välttäisi tämän ansan. Että se on niinku kolmekerroksinen tämmönen niinku kolme abstraktiotasoa on sumentanut sen aidon asian. Niin ensimmäisenä tulee mieleen, että miten... Olipa pitkä sitä... selitys. No mutta hyvin sä sitä selvisit. Niin ensimmäisenä tulee mieleen, että niitä kerroksia tavallaan pitäisi saada jotenkin niin vähemmäksi siitä. Nimenomaan. Mä en tässä osaa nyt sanoa, että mikä se on, mutta kuunnellaan mitä sulla on mielessä. Joo, tämä siis tuli, tämä on muistaakseni kirjasta Accelerate, se liittyy tämmöiseen DevOpsiin. Ja tämä Accelerate, sillä sanottiin, että siis tämmöinen niinkö mittareiden yksinkertaistaminen niinkö mahdollisimman lähelle tätä aitoa asiaa voisi toimia esimerkiksi sillä tavalla, että säännöllisesti niinkö kysyy tämmöinen poll tai semmoinen niinkö semmoinen survey-tyyppinen juttu, niin kysyy devaajilta, että miltä susta meidän tuote näyttää. Rating 1-5 tähteen. Testaajilta sama. Pollataan säännöllisesti parin viikon tai kuukauden välein, että miltä se nyt näyttää. Pollataan käyttäjiltä, pollataan beta-testaajilta, pollataan bisnekseltä tai mistä vaan. Niinpä. Ja tämä, että tämä ihmisen fiilis siitä kokonaisuudesta, niin se on hyvin lähellä sitä, varsinkin silleen, että totta kai ilmasto saattaa vaikuttaa tähän asiaan syksy Suomessa ja tälleen, saattaa vaikuttaa siihen averageen vähän. Mutta se on kuitenkin tosi paljon lähempänä sitä aitoa asiaa, kun sitten tämä sedimenttien kerrostaminen siihen päälle. Joo, totta. Niin tämä oli, hankin se Accelerate, mahtava kirja, siis DevOpsiin liittyvä kirja. En muista tähän, että ketkä sen oli kirjoittanut, useampi kirjailija oli muistaakseni. Joo. Mutta se on oikeasti hyvä. Lopetetaanko jakso tähän? Kyllä, tämä on jakson aika loppupäässä olla, niin kyllä me varmaan lopetetaan. No niin, vetäkö taas KPS tähän? Vetä. I-K-K. Haas, mä hävisin. Ai. Hei, kiitoksia kun olit meidän seurassa ja jaksoit näköjään tänne loppuun asti, tai ainakin kelata tänne loppuun asti. Mahtavaa. Arvostettaisiin ihan älyttömän paljon sitä samalla. Sano vaan jotakin. Arvostettaisiin ihan älyttömän paljon sitä, jos viittisit antaa meille peukalon, jos tykkäsit tai vaikka tykännytkään, tai jakaa tämän videon eteenpäin kollegalle, kaverille, tutulle. Ei siksi, että me haluttaisiin itselle näkyvyyttä, mutta siksi, että me halutaan testaukselle näkyvyyttä. Testaus ansaitsee kaiken huomioon, mitä se vaan sunkin voi saada. Joo, ja sitten sä paat sen peukun sinne tai lähetät tämän jollekin, niin sehän auttaa algoritmeja näyttämään tätä myös muille, jotka tarvii testauksen ilosanomaa. Nimenomaan. Ja tämmöistä niin laadun ilosanomaa ja sitten upeiden tuotteiden ilosanomaa. Niinpä. Sen lisäksi, jos haluat nämä videot jatkossa meiltä itsellesi, meidän inboxista sun inboxiin, niin voit mennä selaimella, nettiselaimella siis osoitteeseen prove.guru/aamuqaqa. Siinä voi jättää nimen ja sähköpostiosoitteen, jonka jälkeen meiltä aina kun uusi jakso tulee, niin tulee sähköposti meiltä, jossa on linkki tuoreempaan videoon. Ja se on siis se meidän sisäpiiri. Eli vaan sisäpiiri saa ne uudet videot heti tuoreeltaan ja sitten ne tulee julkiseksi hieman myöhemmin, noin neljän viikon viiveen.
Ja kannattaa liittyä. Nähdään siellä. Nähdään. Hei hei. Moi.